Morjes taas. Ja jos te nyt kuvittelette, että mulla on joku yksi paita, niin mä lupaan laittaa seuraavalla kerralla jonkun toisen. Näillähän ei ole kuin yksi paita. Tervetuloa taas Green Zonein pari. Hei, mennäs vähän läpi näitä ulkomaanelävä-kuvioita. Eli nyt on yritetty tuoda kavereita suurin piirtein Amerikasta autolla, mutta missä mennään? Joo, velipoika ajoi joskus turskarekka Argentiinasta Norjaa, että se oli vähän pitempää reissua, mutta... No niin. Mennään siinä, että kyllä sieltä pitää aika paljon dokumenttia olla, että sieltä ukkelin tänne saa, ja tuossa nyt itselläkin on kokemuksia niiden kanssa jonkun verran, niin on semmoinen kymmenkunta erilaista dokumenttia pitää olla, ja sitten käy vielä varma, että ukkeli koneen pääsee. Joo, siis mä oon tsekkaillut tässä, että kun lähettää noita paketteja, laittaa printed matter, eli painotuotteita, niin ei se maksa kuin parikymppiä semmoinen 5 kilon loota lähettää, että hyvinhän se menee. Sä sanoit edellisellä kertaa jo tästä, että näistä ulkomaan elävistä ja miten ne muuttaa näitä voimasuhteita ja mitä tapahtuu. Mitä sä meinaat? Mitä oikeasti tapahtuu? Kyllä mä näkisin, että varsinkin joukkueet, jotka on laskenut amerikkalaisen pelirakentajan varaa, jos ei sitä nyt saa tänne, niin onhan se nyt hankala tilanne. Että jos ei sulla ole minkään muista kaveria, joka palloa heittää, koska on se hyökkääminen kyllä hyvin hankalaa, että jos heittouhka on niin yli nolla. Ei sitä niin mitään tule, mutta täytyy sanoa, että mä oon pikkasen seurannut noita, mitä tänne on niin tehty sopimuksia amerikkalaista, niin ei ole hirveästi mitään linebackeja ollut, että kyllä on skill playersia ollut. Että en ole nähnyt, että olisi ollut semmoista jotain linjaa endiä tai tämmöistä, mutta kai täällä Suomessa on linjat niin hyvässä kunnossa kaikille joukkoilla, että ei tarvitse päästellä, mene. Mun tekisi mieli kanssa vähän puuttua tuohon, että et aika paljon tuodaan sitä tosiaan sitä taitopelipaikan miestä sieltä ulkomailta, ja tuossa keväällä, kun puhuttiin tässä koronan aikana vähän eri seurojen kanssa, niin oli hieno tavoite, että omilla mennään ja paikalliset pelaajat, ja nyt kuitenkin on huuja kuulunut, että aika paljonkin tulee muualta kavereita. Joo, siis tuli luettua kanssa näitä juttuja, että kaikki vanno sen nimeen, että omille junnuille näyttöpaikkoja, no niinpä. No ei se kyllä, siellä varmaan aina joku junnu livahtaa kehi. Hei, tarvitaan yhteen junnuun, vaikka nyt ei ollut vielä tarkoitus tässä jaksossa puhuakaan krokodilisista, Jere Saranpää. Joo, Jerehän on tehnyt jo huikeita jälkeä tuolla high schoolis rapakon takana, ja onko harvinainen kaveri, että oli All Starsissa siinä Texasissa, onko siellä nyt 800 high schoolia, ja se pääsi siellä niin kuin aika korkealle tasolle, että huikeita jälkeä, että ainut niin kuin, että pituus ei ole ehkä se, mitä niin kuin isommissa yliopistossa halutaan, mutta se, että se on jonain päivänä sielläkin ymmärretään, että ei se välttämättä aina ole pituudesta. Tässä voi kloonata Paavolta joku 15 senttiä. Edestä vielä sen verran, että mä oon henkilökohtaisesti näitä valmentanut muuta uriin. Ja siitä huolimatta meni nuo yli. Joo, ja täytyy sanoa, että vaikka se oli Jenkis high schoolis, niin tällaisia ei kahteen suuntaan. Eli D-line ja O-line. Täytyy sanoa, että luulisi, että siellä lajin emämaassa olisi niitä linjamiehiä, mutta ei ollut tässä kohtaa. Ei, Texasissa on niin paljon. Ja sitten oli puhetta, Jari puhui niin kuin pituudesta, niin, ja Jere korvaa sitten taas, jos ei nyt ole 2 metriä pitkä, mutta ei se nyt mikään lyhyelläntäkään ole mun mielestä. Mutta se, että sillä on älyttömän nopeat jalat, ja se lukee peliä hyvin, että tänä vuonna vaahteras moni, jos se sentteri, mä en tiedä mitä paikkaa se pelaa, mutta jos se pelaa sentteri edustusjoukkueessa enolla, niin moni tulee yllättyä kyllä linebackissa sen nopeudesta. Että jos ei sen miestä heitetä sen päälle, niin jos se jätetään vapaaksi, niin joo, ja se on nopeasti alakentaa. Ja toisella puolella palloa kans, kyllä. On paikkansa sielläkin haukkunut, että kyllä se puolustuksen puolella tulee yllätyksiä aiheuttamaan. Että se vaan, että tässä on nyt ollut paljon muitakin puheenaista muista suomalaisista, jotka olisi menossa sinne rapakon taakse, mutta se, että kyllä Jere tuli olemaan, mä uskon tänä kesänä yksi semmoinen hieno jokeri. Okei, nyt käytiin tämä läpi, joka tuli vähän ekstraa tähän, mutta otetaan noin etelähetelmät nyt käsittelyyn, eli tehdään vähän tällaista previewta näistä joukkueista, ja mestari Roosters kerää kaikki sinne ja sitten voittaa mestaruuden ja kerää uuden setin jätkiä. Vai miten tämä meni? No joo, tietenkin maine on aika kova ja sinne halutaan menestymään, ja nyt kun siirtolistoja kattelin, niin kotimaisia aika paljon sieltä täältä tuolta. Taisi olla Vaasastakin yksi kaveri mennyt sinne, että niin moni menee opiskelujen perässä, ehkä työpaikan perässä, ja siellä sitten katsellaan, mikä joukkue se siellä voisi olla. Ja siellä rekrytointi on onnistunut kohtuun hyvin siinä kohtaa.
se mikä nyt pistää silmään ja mikä oli Rustersin päävalmentajakin mielipide, että kotimaisilla mentäisi, mutta kyllä siellä yksi ulkomaalainen nimikin oli siirtolista. Joo, Saarandissa tuli joku Tyler jotakin, joka ei edes yritä tässä sukunimeen, mutta sinne päin kuitenkin. No nappasivat Steelersistä, pahimmasta kilpakumppanista, pari kaveria, Johannes Jauhi ja sen Niilo Ojasi. Onko tämä niin kuin, että heikennä pahinta vastustajaa, niin sä vahvistat itse sillä vai mikä tyyli? No ei mun mielestä Roostersilta niin kautta aikaa, niin ei sieltä niin tarvitse mitään pois ottaa. Kyllähän ne on tehnyt hyvin asiansa ja hyvä valmennus. Ja no eihän siitä nyt pääse yli eikä ympäri, jos sä viet niin 10 pyttyä peräkkäin, niin paha sanoa, että huonosti on hoidettu asiat. Mutta kyllähän se kaikki sen ymmärtää, että jos sulla on hyvä menestyvä joukkue ja taustat on kunnossa, valmennus on kunnossa, niin tottahan sinne on imu aina. Ja niin kuin Jari puhui siitä, että opiskelupaikkoja. Helsinki on vaan vähän isompi pitäjä kuin nämä Pohjanmaa ja muu Suomi, mutta ei mitään, ne on tehnyt hyvää työtä vuosia ja kyllä mä itse muistan aikaa, kun pelasin vielä, niin oli silloinkin oli vähän sama fiilis, että sinne meni noita parhaita ympäri Suomea jo silloin 2000-luvun alussa ja 90-luvun lopussa, että ei tämä nyt mikään ihan uusi juttu ole. Että niin ei mitään, varmaan on kyllä kova kanto kaskes kaikille tänä vuonna. No sitten on Wolverines. Yhden kaverin voin sanoa, että poika, niin kanssa pistettiin vedonlyönti. Mä sanoin, että litra konjakkia, että Roosters vie mestaruuden. Sanoin, että en mä juo konjakkia, mutta ei sun tarvitsekaan juoda, kun mä voitan sen vedonlyönti. Tämä on aika simppeliä. Se sanoi, että Wolverines. Wolverines on napannut 4 jätkää Butcherisista, Ville Valastin, Sebastian Sanien ja Mickey Chain. Kovat on vahvistukset. No joo, on. Tietenkin siinä mielessä varsinkin tuo laitahyökkäosasto vahvistui aika huolella. Mutta mä vähän palaan tuohon tarinaan, mistä Paavo aloitti aiemmin, että tuodaan taitopelipaikan kavereita paljon, mutta yksi mikä Wolverine siis vielä, niin aika kova pelirakentaja, mutta minkälaiset on linjat? Valasti nyt linjaan tulee, mutta mikä se hyökkäyksen linjan tarina on ja kuinka sen kanssa pärjätään? Niin. No mutta jos on Kuupala vikkelät jalat, niin kyllä se on pois alta. On niitä vikkelä jalkaisia ollut ennenkin, mutta se on vähän huono juosta, kun sulla on mukaan äijä päällä. No se tietysti. Michael Mattingly meni muuten sinne. Joo. En tiedä sitten. Niin uhka vai mahdollisuus? No, en hirveän hyvin henkilökohtaisesti Mattinglya tunne ja huhupuheiden perusteella on turha ketään mollata tai kehua, mutta en mä tiedä, jotain, kyllä se jotain erikoista valmennuksen kanssa varmaan sattuu. Ei varmaan ollut ajatellut, että tuolla Mattinglya mentäisi. Että kyllä ei varmaan muita suunnitelmia ole, mutta ei mitään. Valmentaja se on siinä kuin muukki, että en mä nyt sitä sano. Ja jos nyt miettii Wolverinesia joukkueena, niin Niillä on pari kautta ollut aika lahjakas porukka, mutta se, että ei ole ihan saatu sitä sellainen synkroniin. Että vähän ollaan oltu vähän eri sivulla, toinen vetää toiseen suuntaan, toinen toiseen. Mutta jos nämä niin kuin valmennus saisi siihen jotain puhtia siihen touhuun. Forsier ja Jari puhuu Kuupeesta, niin me ollaan joskus sitä seinälle katsellut Impan kanssa aikanaan, mutta emme saatu sitä silloin haaviin tänne. Mutta siitä on jo monta vuotta. Mutta ihan on pätevä kaveri kyllä, mistä sillä vaan. Joo, mä vielä sanon tuosta Mattinglystä sen verran, että se mitä mä tunnen ja oli täällä, niin tosi hyvä organisoimaan asioita, tekee hyvät treenit ja kaikki. Ja siinä mielessä niin kuin hyvä kaappaus. Toisaalta niin kuin hiukan ihmettelin sitä Wolverinesin tempoilua tässä pitkin talvea, että ensin oli valmennuspäällikkö, joka oli valmentaja, joka taas sitten otti toisen valmentajan, jota taas otettiin kolmas valmentaja. Vähän semmoista tempoilua siinä on, mutta ehkä se vaatii tämmöistä hakemista ja koronahan toi tämänkin. Tuskin Mattinglya olisi täällä valmentanut. Ei, Saksassa. Saksassa. Ingolstadin kanssa homma sopii. Kyllä. No etelä hetelmissä kolmantena Butchers. Teurastajat, 7 jätkää katos, 7 tuli tilalle pääsääntöisesti alasarjoista. Joo, se aika, kuinka nyt sanotaan, hiljaista eloa on ollut sillä suunnalla. Ja siellä on perinteisesti loomia nuoria paljon joukkueessa. Sitten jonkun verran sitä ympäristöstä kerätty Hyvinkää, Kotkaseudulta väkeä. Ja niin se nytkin näyttää olevan. Ja kokemustahan on, jos vanha pelaaja pelaa, mutta se, että kuinka paljon sitten on niitä, jotka on jo lopettanut ja näin poispäin. Mutta esimerkiksi ulkomaalaisrintamalla niin Japari Harris, mutta ei kauheasti muuta. Haukkamaa Tonia tekee kauppaa, varmasti. Pyttyä sinne vaan sitten Porvoosta. No ei kyllä Porvoosta, me miettii tässä vuosia taaksepäin. Ne on ollut, niin kuin Jari on vähän sivussa siitä, että ne on ollut tosi hyviä junnujoukkueita. Todellakin. Ovat voittaneet Suomen mestaruuksia junnuisia. Mä jotenkin näkisin, että jos koskaan, niin nyt. Niin. Jos ne kaverit enää pelaa ja on mukana aktiivisesti, niin nyt vaan on rohkeasti keihin. Ne on ihan hyviä pelaajia. Kun ne täällä sarjassa pärjää, ei siinä ole mitään. Että mä uskon, että Porvoo voi olla jopa pikku musta hevonen tämän sarjan.
No siinä on 6 joukkoa, että niin tota, siellä on kaiken värisiä hevosia, mutta tota, katsellaan nyt sitten, mihin, kuka sieltä loppupeleissä ensimmäisenä lipulle tulee. Eikä tässä, olisiko tämä tästä tällä erää ja panna pää kiinni ja katsotaan ruudusta ja kaikkeen riemuksi. Se on moro. Moi.